We've been translated out of the kingdom of this world into the kingdom of light, into the kingdom of his dear son. Meidät on siirretty tämän maailman valtakunnasta valkeuden valtakuntaan, hänen rakkaan poikansa valtakuntaan. If there's any message that the body of Christ needs to get a hold of. Jos on mitään saarnaa, josta Kristuksen ruumis tulisi saada kunnon otteen. It's the kingdom. Niin on tämä valtakunta. Hallelujah. Hallelujah. The kingdom of Almighty God. Kaikkivaltiaan Jumalan valtakunta. It's not about going to heaven. Ei ole kyse taivaaseen menosta. Stop panicking. Älkää panikoiko. You're going. Te pääsette kyllä. Amen. Oh, some of you don't seem convinced about that. Jotkut teistä ei ole oikein varmoja. If you are washed in the blood of Jesus Christ, you are going to heaven. Jos olet Kristuksen veressä pesty, sinä menet taivaaseen. I don't care if you're corrupt. I don't care if you're rotten. En välitä siitä, oletko turmeltunut tai mitä. I don't care what you're doing. If you are washed in the blood of Jesus, you are heaven bound. Jos olet pesty Kristuksen veressä, olet taivaasta kohti menossa. Siellä takana en kuule teitä. Amen. That's better. On parempi. Now, beloved, if you're in sin, rakkaani, jos elät synnissä, if you're doing things that the word of God says you shouldn't be doing, jos teet asioita, joita Jumalan sana sanoo, ettei sinun tulisi tehdä, you will pay a price. Sinä saat maksaa hintaa. Both here, sekä täällä, and in eternity, että iankaikkisuudessa. Have you got it? If you don't want to give up your sin and give up your rotten habits, you are going to pay a price. You cannot live the kingdom life here. Jos et aio luopua synnistäsi, niin joudut maksamaan hintaa. Et saata elää valtakunnan elämää täällä. Paul very clear. Paavali sanoo. They that do such things shall not, cannot inherit the kingdom of heaven. Ne, jotka tällaisia tekevät, eivät saata taivasten valtakuntaa periä. He didn't say aren't going to heaven. Hän ei sano, ettei ne taivaaseen pääse. You cannot inherit the kingdom of heaven now. Vaan et saata periä taivasten valtakuntaa. You cannot live the kingdom life. Et saata elää. You cannot have the kingdom power. Sinulla ei ole valtakunnan voimaa. You cannot enjoy the kingdom authority. Sinulla ei ole valtakunnan auktoriteettia. You cannot walk in kingdom anointing. Et saata kävellä valtakunnan voimalla. You cannot enjoy joy, peace. Et pysty nauttimaan ilosta, rauhasta. Amen. Amen. If you are bitter and angry, you cannot have joy in your life. Jos olet katkera ja vihainen, et varmasti voi olla iloinen elämässä. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. If you are jealous, you cannot walk in victory. Jos olet kateellinen, et saata olla voitokas. Amen. If you live in fear, how many people, how many believers are tormented by fear? Kuinka moni uskova on pelon riivaama? You cannot have the love of God. Jos elät pelossa, ei sinulla voi olla Jumalan rakkautta. Because the Bible says, perfect love casts out all fear. Raamattu sanoo, täydellinen rakkaus karkoittaa kaiken pelon. You cannot have love and fear cannot dwell together in you. Impossible. Rakkaus ja pelko eivät voi asua samassa asumuksessa. Täysin mahdotonta. You can tell me till the cows come home, I love God, I love God, I love God. Voit vakuuttaa minulle ilta myöhään saakka, että minä rakastan Jumalaa, minä rakastan Jumalaa. Yeah, you may love God. Voit rakastaa. But you can never be in love with God. Mutta et ikinä voi olla hänen rakastunut. You can never be in love with God. Et ikinä voi olla hänen rakastunut. If fear rules in you. Jos pelko hallitsee sinua. Amen. Amen. We got that. Ymmärrämmekö me? Because his perfect love casts it out. Hänen täydellinen rakkautensa karkoittaa sen pois. What a mighty king. Mikä väkevä kuningas. Mikä voitokas Jumala. So are we clear on this? Ymmärrämmekö me tämän? I am talking about love, not according to the way that we see it operating amongst men. Puhun rakkaudesta, mutta en niin kuin näemme sen toimivan ihmisten keskuudessa. I'm talking about God's kingdom love. Vaan puhun Jumalan valtakunnan rakkaudesta. The love that prefers you. Se rakkaus, joka katsoo sinut paremmaksi. To myself. Joka katsoo itseä paremmaksi. Rakkaus, joka on valmis kulkemaan sen toisen virstan. To see you grow. Nähdäkseen sinun kasvavan. And develop.
ja kehittyvä. The love, beloved, se rakkaus, that can only come from God, joka ainoastaan se Jumalalta voi tulla. Now, let me explain. Minäpä selitän. The two words that we are most importantly involved with. Kaksi sanaa, jotka ovat tärkeimmät nyt tästä asiasta puhutaan. Kreikan kielen sanat agape. That, and that is unconditional love. Se puhuu rakkaudesta, joka on pyyteetöntä, ehdotonta. No matter how mean and lean you are, I will love you. Vaikka olet miten ilkeä ja kitkerä, niin rakastan sinua silti. Amen. And then there is filial love. Ja sitten on filio. That is conditional love. Se on rakkautta, joka on pyyteellistä, se on ehdollista. Rakastan sinua, koska sinä rakastat minua. I do for you because you do for me. Minä teen sinulle, koska sinä teet minulle. I give to you because you give to me. Minä annan sinulle, koska sinä annat minulle takaisin. And what did Jesus say? Ja mitä Jeesus sanoi? You have your reward. Te olette jo palkkanne saaneet. Amen. Amen. Better to give where we're not going to receive a reward. Parempi antaa sinne, mistä tiedämme, että me saa palkkaa, koska silloin palkkamme tulee häneltä. Amen. Now, our natural love, beloved, is filial love. Meidän luonnollinen rakkautemme on filial rakkautta. In and of ourselves we cannot agape. Itsessämme ja itsestämme emme voi agape rakastaa. Because we are all